Eli tässä on Jesse. Jesse on tämmönen perus, sanotaan urheilupoffaaja. Hyvät kengät, perusmukavat housut, T-paita, pari pofferimiekkaa käsissä, tykkää harrastaa näköjään 2 miekalla. Hanskat käsissä, ei tuu hankaumia. Peruspoffaaja pystyy toimimaan. Saanut asepaidan, eli tapardin meidän ryhmältä, eli tunnustautuu meidän ryhmään. Tässä on Leevi. Ja Leevi sitten taas edustaa tämmöistä vaikka kokenutta sotahuutoharrastajaa, joka on jo tosi mukana. Eli sama, no nyt on mukavat kengät, millä toimii. Alta löytyy mukavat, ehkä vähän teknistä vaatetta. Siirtää hikeä, on hyvä toimia. Sitten on laitettu täyspanssarointi. Täällä on rengaspaita, joka painaa kuinka paljon? 8 kiloa. 8 kilon rengaspaita, oikea kypärä metallista, kunnon varusteet. Kädessä on suojaa, ei pelkkää hanskaa, kilpi, miekka. Selvästi miettinyt, miten aikoo toimia. On selvästi niin kuin tehtävä kentällä, miten toimii. Sitten mitä tulee, eli herrasmieslaji. Eli tässä ei ole olemassa, ei ole tuomareita, jotka sanoo. Eli mä en ollut esimerkiksi Joona, vaikka ollaan pääjärjestä, ja me ei tuomaroida. Eli nyt Leevi, suhun osuu, sä kuolit. Ei ole mitään tällaista. Vaan herrasmieslaji, kuten huomas, Leevi sai osuman, niin hän itse sanoi panssari. Siinä on 1 panssaripiste, sitten osuu käteen uudestaan esimerkiksi, se käsi menee. Mutta jokainen taistelija pitää itse huolta siitä, että niin toteuttaa sääntöjä, toimii sääntöjen mukaisesti. Että siksi tässä korostuu tämä herrasmiesmäisyys tosi paljon.